kävis tämmönen kokkikouluvideon aika ja vieraileva tähtenä täällä kokkikoulussa on herra, jonka nimi on Lanttaja. Eli hän on Lanttaja Ankka. Eli meidän ainesosat tänään on Kermavaatu. 2 reissumiestä, kurkku, juusto, kinkku, mansikkahilla. Ja kermavaahto. Niin, joten kermavaahtoahan Näin. Tässä on leipä. no, mehän laitamme voin sijasta kermavaahtoa. Näin hienosti. Ai. Sitä on tuolla ihan reilusti molemmilla leivillä. Eli tuon verran. Tää on ihan oikeeta kermavaahtoa. Jos ette usko, niin kattokaa. Niin, sitten tulee vuoroon juusto. Millä sä se ajattelit tää kos siivuus? Näin. Ei noin. Et sä käy juusto höytä. Ai. Tää on täällä. Siitä 1. Ja 2. Otan sitten tän. Ja tässä sitten. Ja tuosta noin. Se ainesosa käyty läpi. Anna mä laitan kurkun nopeasti. Et siis Kinkku. Sitten. eli Vuorossa kinkkukankku. kinkkukankku. Kankku. Sitten kurkku. Minkäslaista ainesosaa tässäkin? Hyi aku. Mitä? Kyllä tämä kinkku haisee. Joo, se on se kinkku. Mä luulen, että sä pieräsit. Katos, täällä on ihan mitäs kaikkea täällä. Älä paina mistään. Joo. Eli joo. Mä otan sitten ilmankin kokkuakin. Ai, Ja sit kyllä mansikkahillo maistuu. Kattokaa nyt ihan oikeeta mansikkahilloa. Kattokaa nyt. Eli Kyllä. Sieltä me otetaan. Antakaa, mä laitan tohon vaan. Mä otan tän kinkku. No, koska tässä mullekin antaa. Ai, nyt on niin hyvä. no niin, eli tämmöset Ei muuta kuin maistelemaan. N1. Mm. 10/10. Entä sä? 5/5. Laitetaanpa peukku tuohon. Eli niin. Oho. Mansikkahilloa tippuu lattialle. Nuora se sieltä. Joten Peace. joten Oikein hyvää päivänjatkoa täältä Lanttaja. ja minulta hei hei.